Ennen pintamaan kuorintaa on poistettava puut rakennuspaikalta. Jotta varsinainen rakentaminen ei heti alkaisi tapaturmalla ja siitä seuraavalla sairaslomalla, on työturvallisuuteen kiinnitettävä erityistä huomiota. Viiltosuojaimilla varustetut turvavarusteet, turvasaappaat, silmikolla ja kuulosuojaimilla varustettu kypärä sekä turvapaikoilla varustetut käsineet. Isompien puiden kaatoon tarvitaan turvallinen sekä tehokas moottorisaha. Moottorisahan on oltava ergonomisesti hyvin suunniteltu, on tilattava vesi- ja viemäriliittymät sekä työmaa-aikainen sähkö. Rakennustyön saa aloittaa vasta sitten, kun sitä koskeva lupapäätös on saanut lainvoiman tai lupa aloittamiseen on saatu vakuusmenettelyllä. Seuraavaksi on vuorossa humusmaan poisto rakennuksen alta. Tontilla kaivettaessa on syytä aina ensin varmistaa tele- ja sähkölaitokselta, että tontin läpi ei kulje puhelin- tai sähkökaapeleita. Pohjakatselmus tulee suorittaa, kun perustusten kaivaminen tai louhiminen on suoritettu. Pohjakatselmusta suoritettaessa tulee rakennuspaikalla olla hyväksytyt peruspiirustukset ja pohjatutkimusasiakirjat. Kunta merkitsee rakennuksen paikan. Lämpö-, vesi-, viemäri- ja ilmastointisuunnitelmat on teetettävä aina asiantuntijoilla ja hyväksytettävä ne ennen töiden aloittamista. Runkoviemäri ja vesijohto tuodaan rakennuksen alle, mutta sisäpuoliset viemärityöt tehdään vasta hiekkatäytön ja tiivistyksen jälkeen. Jos ympäröivä maasto viettää joltain suunnalta rakennusta päin, on tärkeää salaojittaa myös tontti. Salaojaputken toinen pää suljetaan tukkeutumisen estämiseksi ja kaivanto täytetään karkealla soralla. Salaojaputki yhdistetään myöhemmässä vaiheessa tehtävään kokoojakaivoon. Vesijohto vedetään öljylämmitysyksikön läheisyyteen. Runkoviemärin lasku on tarkistettava vesivaalla ja se on myös routasuojattava rakennuksen ulkopuolisilta osilta. Seuraava vaihe rakennuksella on linjapukkien teko. Linjapukit pystytetään vähintään 3 metriä tulevan rakennuksen nurkkien ulkopuolelle, etteivät ne mahdollisen kaivuutyön aikana siirry paikoiltaan. Linjapukit tuetaan vinositeillä ja maahan lyötyjen paalujen avulla. Pukkien yläpäähän vaakasuuntaan tulevan sidospuun yläreuna asennetaan kaikissa nurkissa sokkelin yläpinnan korkeuteen, jonka kunta on tontille merkinnyt. Korkeudet merkitään pystytukiin vesiletkua tai vaaituskonetta apuna käyttäen. Sidospuiden yläpinnan korkeusasemaa voidaan käyttää myöhemmin esimerkiksi peruskuopan kaivuusyvyyden ja harkkokerrosten korkeuden määrittämiseen. Linjalangat kiristetään kunnan tuomien rakennuksen nurkkapisteiden mukaan osoittamaan sokkelin ulkoreunaa. Lopuksi suorakulmaisuus tarkistetaan ristimittaamalla. Anturan pohja tiivistetään mahdollisimman lähelle oikeaa korkeutta.
Salaojituksella pyritään estämään kosteuden nousu rakenteisiin, estämään routimisen haitat sekä parantamaan pohjamaan ja rakennekerroksien kantavuutta. Usein salaojitus nähdään vain välttämättömänä pahana ja siitä pyritään tinkimään. Tavallisen omakotitalon salaojitus kaivoineen maksaa kuitenkin vain noin 2000 markkaa. Verrattuna talon muihin kustannuksiin sen osuus on todella pieni. Salaojajärjestelmä tulee rakentaa siten, että sitä voidaan huoltaa. Huollon mahdollistamiseksi rakennuksen nurkkiin rakennetaan kaivo tai tarkastusputki. Samasta syystä RIL-normit määräävät pienimmäksi sallituksi kooksi rakennusojituksessa TN80-putken. Tarkastusputki katkaistaan siten, että sen pää jää noin 10 senttimetriä tulevan maanpinnan alle. Tässä kohteessa on runsaan pintavalunnan vuoksi jouduttu tekemään salaojia varten kanaali salaojasoraan. Niin ikään on jouduttu asentamaan salaojaputket ennen sokkelin rakentamista. Yleisempi tilanne on asentaa putket sokkelin teon jälkeen, jolloin niiden rakennusaikainen vaurioitumisriski on pienempi. Salaojaputket ympäröidään ja peitetään erityisellä salaojasoralla, joka tiivistetään huolellisesti. Aikaisemmin tontin kuivausta varten tehty salaojitus liitetään nyt T-haaran avulla pihakaivoon menevään salaojaputkistoon. Pihakaivo yhdistetään kunnan sadevesijärjestelmään. Viranomaisten määräykset edellyttävät usein, että sadeveren pääsy rakennusten perustusten salaojitukseen estetään varoitusventtiilin avulla. Nyt tontti onkin jo perustuksia vaille valmis. Kaikki työmaajärjestelyt on suunniteltava hyvissä ajoin. Se säästää aikaa ja helpottaa eri työvaiheita. Kun perustuksessa käytetään lekaharkkoja anturaan ja sokkeliin, pysyy työmaa siistinä. Harkot on hyvä sijoittaa tontille siten, että ne ovat keskeisellä paikalla siirtojen helpottamiseksi sekä työn nopeuttamiseksi. Kevytsoraharkkojen muurauslaasti on parasta tilata samassa kuormassa harkkojen kanssa. Tämä säästää kuljetuskustannuksia ja varmistaa sen, että kaikki perustuksissa tarvittava materiaali on oikeaan aikaan paikalla. Muurauslaasti toimitetaan suursäkeissä ja ne nostetaan valmiiksi suunnitelluille laastinsekoituspaikoille. Jos laastisäkit joudutaan varastoimaan työmaalle pitemmäksi aikaa, on syytä laittaa säkit esimerkiksi trukin lavan päälle. Lekaharkkojen toimituksen yhteydessä saat seikkaperäiset työohjeet. Ensin maahan lyödään korkeustapit noin 3 metrin välein. Tapit vaaitaan anturan pohjan korkeuteen. Näin välit on helppo tasata laudan avulla. Anturoiden nurkkalaudat mitataan linjalangoista irti 5-8 senttimetriä. Anturaharkot jaotellaan riviin noin 60 senttimetrin välein linjalankojen sisäpuolelle. Näin muuraustyö on helppo suorittaa. Tässä anturaharkot muurataan toisiinsa nokkalaastia käyttäen. Harkot voidaan myös latoa peräkkäin ilman nokkalaastia.
Lekaharkkoja on erittäin kevyt käsitellä ja helppo työstää. Anturaharkot raudoitetaan 20–12 mm harjateräksellä. Kulmissa teräkset eivät saa mennä ristiin, vaan ne on taivutettava raudoituspenkissä etukäteen. Jatkoskohdissa tankojen tulee olla noin metrin verran limittäin. Ennen anturan valua pyydetään rakennustarkastajalta raudoitustarkastus. Kuivabetonin käyttö on helppoa, sillä siihen täytyy lisätä vain vettä. Betoni lapioidaan anturaharkkojen päälle. Tankoja nostetaan siten, että betoni ympäröi ne joka puolelta. Sokkeliharkkojen muurausta varten asennetaan kulmalaudat ja niiden väliin kiristetään linjalangat, jotka osoittavat kunkin harkkokerroksen yläpinnan. Sokkeliharkot muurataan anturaharkkovalun yhteydessä periaatteella märkä märän päälle. Käyttämällä valmislaastia saat laastista aina tasalaatuista. Laasti sekoitetaan myllyssä 5–7 minuuttiin. Liian lyhyt tai liian pitkä sekoitusaika heikentää laastin ominaisuuksia. Muurauskelkalla, jonka saat harkkotoimituksen yhteydessä, laastin levitys käy nopeasti ja vaivatta. Kelkka säästää laastia ja jouduttaa työtä. Teräkset painetaan suunnitelmien mukaisesti keskelle uraa. Näin varmistetaan, että laasti ympäröi ne joka puolelta. Perustuksen kulmat raudoitetaan kuvan osoittamalla tavalla. Perustuksen ylimmässä kerroksessa voidaan harkot kääntää toisinpäin, jolloin elementeille tulee valmiiksi tasainen pohja. Joka toiseen harkkoväliin asennetaan 8 mm tartuntateräs elementtien alasidepuuta varten. Tässä vaiheessa pyydetään sijaintikatselmus kiinteistöviraston mittausosastolta. Rakentamista saa jatkaa vasta, kun katselmuksissa on todettu rakennuspaikan ja korkeusaseman olevan lupapäätösten mukaiset. Täyttöä helpottaa, jos perustukseen jättää aukon, josta kuorma-auto voi peruuttaa sisäpuolelle. Hiekan on oltava tarpeeksi karkeaa, eikä siinä saa olla humusta. Lekaperustukseen riittää pelkkä slammaus, mutta mikäli tasoitettu sokkeli halutaan maalata, tehdään se sokkelin kuivuttua lukko-kiviseinämaalilla. Jotta maali imeytyisi syvälle huokosiin, ohennetaan lukkoa ensimmäisellä kerralla 25% mineraalitärpätillä.
Toinen maalaus suoritetaan ohentamattomalla lukolla. Rinnetaloissa saadaan yhdellä työvaiheella tehtyä betonisen välipohjan muotti ja alapinnan raudoitus, kun käytetään lohjaliittolevyjä. Tarjouksen yhteydessä rakentaja saa ilmaisen välipohjan tarjoussuunnitelman sekä liittolevyjen että lisäraudoituksen osalta, ja näin säästetään myös suunnittelukustannuksista. Lohjaliittolevyt toimitetaan työmaalle määrämittaisina. Betonivalun ajaksi liittolevyille riittää harva alapuolinen tuenta. Kevyet ohutlevyt asennetaan paikalleen ilman järeää nostokalustoa. Kun levyt on asennettu paikoilleen, kiinnitetään saumat noin 500 mm välein, esimerkiksi vetoniiteillä tai poraruuveilla. Tämän jälkeen levyjen päät peitetään profiilitiivisteellä, peltilistalla tai vastaavalla. Tarvittavat vesi- ja sähköputkitukset voidaan tehdä suoraan liittolevyjen päälle. Aukkojen pielet vahvistetaan raudoituksella. Samoin vahvistetaan myös laatan reunat. Betonivalu sujuu yksinkertaisimmin silloin, kun ulkoseinien ylin harkkorivi on tehty kapeammista harkoista ja muodostaa näin samalla liittolevyjen ympärille kaukalon. Toinen mahdollisuus on tehdä liittolevyjen ympärille väliaikainen lautamuotti tukemalla laudat harkkoihin naulatuilla puupalikoilla. Yläpinnan tukiteräksiä kannatetaan poikittaisilla työteräksillä. Lisäraudoituksen jälkeen voidaan aloittaa valutyöt. Betonimassa levitetään tasaisesti laatastoon. Helpoimmin se käy käyttämällä pumpulla varustettua betoniautoa. Kuumasinkitystä teräslevystä valmistetun liittolevyn alapinta on siisti ja kelpaa jo sellaisenaan katoksi esimerkiksi autotalli- ja varastotiloihin. Mikäli levyt halutaan peittää, on paneelit tai verhouslevyt helppo kiinnittää levyn alapintaan. Aivan liian usein rakennuksen sadevedet ohjataan salaojaputkistoon, mikä ei suinkaan ole niiden tehtävä. Salaojien lisäksi talon ympärille tulisi asentaa sadevesiputkisto. Näin katolta valuva sadevesi ei pääse heikentämään perustusten hiekkatäyttöä. Sadevesiputkisto kiertää talon ympäri ja pystyputket asennetaan rakennuksen niihin kohtiin, joihin myöhemmin tulee vesiränni ja syöksyputket. Viemärit liitetään pihakaivoon, johon mitataan laskua 1 senttimetri metriä kohti. Kun rakennuksen salaojat ja sadevesiputket on asennettu, suoritetaan perustusten routasuojaus. Tämän tarkoituksena on estää perustusten alla olevan routivan maakerroksen jäätyminen. Kevytsoraa eristettä käytettäessä ei pohja tarvitse tarkkaa tasausta tai muotoilua. Jos perusmaa on savea tai silppiä, käytetään erillistä suodatinkerrosta eristeen ja perusmaan välissä. Kevytsoran raaka-aineena on plastinen savi, joka pyörivässä uunissa poltettaessa muotoutuu rakeiksi. Rakeet ovat täynnä pieniä suljettuja ilmakammioita, joten se on kevyttä ja hyvin lämpöä eristävää. Kevytsoraa saa esimerkiksi puhallustoimituksena, jolloin autossa on puhalluslaitteisto ja letkua enintään 30 metriä.
Routaeristeen tulisi olla 100–150 senttimetriä leveä. Eristekerroksen paksuus riippuu paikkakunnasta. Esimerkiksi Etelä- ja Keski-Suomessa kevytsoraeristeen paksuus perusmuurin vieressä tulisi olla noin 200 millimetriä. Rakennuksen nurkissa eristystä paksunnetaan 40% 1,5 metrin matkalla nurkista. Eristekerros muodostaa saumattoman ja tasaisen kerroksen. Lekasoraa ei tarvitse erikseen tasoittaa. Eristekerroksen päälle asennetaan muovikalvo, jonka tarkoituksena on estää pintaveden valumista eristeeseen sekä pitää eriste ja yläpuolinen maakerros erossa toisistaan. Ulkopuolisen täytön jäädessä tuleviin päiviin lapioidaan painoksi hiekkaa. Perustusten vierustaa täytettäessä on muistettava, että mikäli seinustan vierelle ei haluta nurmikkoa, vaan esimerkiksi sorapinta, on täytemaan oltava humusvapaata. Kun perustukset on saatu valmiiksi ja tasaukset suoritettu, on elementtien ja muiden rakennusmateriaalien vastaanotto ja purku vaivatonta. Taloelementit puretaan auton nosturilla, mutta tavaran vastaanottoa ja suojausta varten on tontille varattava 2 apumiestä. Kaikki niput puretaan siten, että ne ovat irti maasta. Aluspuita on siis varattava tarpeeksi. Elementit pyritään sijoittamaan sokkelin sisäpuolelle, kattoristikot ja asennuspuutavara rakennuksen välittömään läheisyyteen. Suojapressuja on hyvä olla 3–4 kappaletta. Perustusten mittatarkkuuden lisäksi vaikuttaa lopputulokseen alasidepuun huolellinen asennus. Perustusten nurkkiin lyödään laudat, joihin isketään naulat alajuoksun sisämittojen mukaan. Naulojen väliin kiristetään linjalanka. Moduulilinjan merkitsemisen jälkeen asennetaan alajuoksun alle kosteuseristykseksi tervahuopakaistale ja mineraalivilla. Tartuntaterästen paikat mitataan linjalangasta.